No päivä. Satteinen päivä tänne. Takana näkyvä Mersu 205. Se on nyt vuodenpäivät ollut tässä mökissä. Tänne olisi aika sitä vähän kateilla. Jos et ole kanavaa vielä tilana, niin pahan tilaksi. Avittaa eteenpäin. Joo, eli tämä on tämä 205 C-Mersu 2019. Kyllä mä tämän niin korin muotoilusta tykkään. Ihan tämä niin kuin nätin näköinen Mersu on kuitenkin. Niin kuin C-Mersut yleensä on. Tuolla on vanha kunnon 203. Onko niissä paljon sammaa? No on. Mersun tähti. Nuo pitäisi rapsutella poikkeen. Mutta ihan sen nätin näköinen aato on minun mielestä. Joo, pitäisi 204 vielä melkein olla, niin jos kaikki. Ja sitten 202. Hyviä Mersuja. Joo, vettä ripsuttelee ihan mukavasti kyllä. Laitetaanpas tämä tuohon sisälle ja ruvetaan vähän tutkimaan. Siinä olisi muutamia tai huoltokohteita tai korjauskohteita. Ihan miten voi. Niin. Voitaisiin samalla vähän huostella tästäkin. Aatosta mitenkä tämä silloin tuli ja meni ja mitenkä on mennyt ja mitenkä mennäkö vielä eteenpäin mitenkään. En tiedä. Jotta kikkarettakin osataan. Mäntykö se työntää tuota pallertaa vai mikä? Joo, otetaan Mersu tuppa. Tai minä otan. Joo, sitä ennen pitää tämä kalusto suhtilta poikkeen. Tilat on vähän ahtaat, niin kaikki ei sovita kerralla olemaan tallissa. Voi kun olisi se varasto. No, ei oo. Vaan minäpäs köijien nämä tuonne jonnekin. Sopii meseisesti tähän. Joo, tämä se pitää. Tämä mese eka ottu tosta. Ai jo tuonne jonnekin. Teikäs tämä tuonne? Eiku miten tämä? Mitenkä tämä tuo? Tuolla on virtakytkin, tuo. Kastuu siihen. Mitenkäs tämä nyt on mänäyssä? Ei oikein mitenkään. Suoraan suurin piirtein. Joo, tämä Mersuhan on onko tämä 2000? No loppuvuodesta 2018, kun tämä on tehtaalta lähteenä. 2019 kai se on vuosimalliin. Ja, eli facelifti-mallihan tämä on.
Ja. Tämä on sillä 1.6 moottorilla. Pikkumoottori. Vaan se on se Mersun moottori. Ei oo Renaultin moottori niinku moni huoltoaseman pöyvissä istuva olevinnan tietää, mutta ei se niin oo. Ihan se Meseen moottori on. Mikä se on? OM joku. Lukkoo tuossa näytössä varmaan nyt. Joo, sammutettamas. Mersu. Pääsenkäs minä pohjastin nyt? Eihän minä pääse, kun mä oon niin lihava. Pitää vähän ottaa taaksepäin. Pääsinkö minä nyt? En oikein vieläkään. Mitä vittu? Onko minä joku laskimuodossa? Nyt on pistä. Vähän täältä aas on tunkeutua. Onko sitä tunkeutuu? Ahtaan pinnipaikkoja. Oho. Nyt taas kyleistä muodot lähtee. Aatot on leventynyt sitten 84. Joo, se on tosiaan vuodenpäivät nyt ollut tämä aato meillä ajuussa. Missä teillä on ne nostopökällä? Tuo. Sakaltahan tämä aato tuli sillä. En ehkä osta Sakalta Ellässä ne aatto. Tai minä oon ostanutkaan tätä. Joo, tämän kanssa oli silloin pientä semmoista kiehäntöjä. Tuonne sopisi kumiläppää. Joo, tosiaan tuo aatto silloin koe ajettiin. No hetihän siinä pisti silmään, että vaihteesta öljyt pitää kyllä siihen vaihtoa. Myyjähän oli sitä mieltä, että näihin ei tarvii Ellässä vaihtaa. Hänellä on itselläni samalla, ei tarvii vaihtaa. Kyllä niihin pitää vaihtaa. Se on minun mielipide. No loppujen lopuksi öljythän ne vaihtoi siihen sitten, ei siinä. Sitten lohkolämpäriähän siinä ei ollut, niin sen asennushan lupasivat kanssa. Se oli pitkässä juoksussa kyllä. Ensin hommasivat lohkolämpäriä ja sitten selvistä, no ei siihen voi laittaa. Käykö se monta kertaa tuolla Kuopiossa ennen kuin ne saa laitettua siihen. Letku lämmitin siinä nyt on. Se on pelana kyllä. Joo, tämähän on vanha taksihan tämä alun perään niin on. Ja Tiiossa, no ei oikeastaan Tiiossa ollut. Eihän ne sitä silloin myöntänyt tai sanoneet reilusti, että se semmonen on. No se nyt selvisi siinä. Taas kaarvertikali kertoo loppuun lopuksi. Tai eipä se, ei siinäkään mitään. Kyllähän takseista huolta pitävät. Yleensä ainakin. Vaan se ei ollut Tiiossa. Ja onhan tällä jo ajettu, eihän tämä uusi aata ole kilometrin puolesta. Joo, ja sittenhän siellä oli kaikennäköisiä muovikilikkeitä tuolta konehuoneesta kappaleina, huomasin ne silloin. Nehän ne lupas korjata kanssa, mutta eihän ne kun teipillä laittelivat vaan paikalleen niitä. No loppujen lopuksi ne suotti laatetettua. Se on vähän kumma sekki, kun ensin sanoi, että ei tänne minnekään. Se taisi myyä joku tutumpa ja sitten Olominen sen sai viiä. Loppujen lopuksi ne Iisalmessa laitettiin Pärnäsellä kuntoon. No sen verran tiedä, että ennen se aavomyyjä kulma töissä, ennen kyllä oo. Ei ihan ollut ammattimies hepe. Onko tässä nyt mitään isompaa vuoden aikaa ollut? Jottahan ne taas takkuusin korjata. En muista, minkä rajittaanko pää sinne vaan. Jottahan siinä oli. Sittenhän se ampui näisteet viime talvena pellolla.
yläväs letkuhan sillä meni kappaleissa. Ja samallahan huomattiin, että sillä on tuo syylärin lähöt on kanssa ihan haperoitunut. Siihen piti syyläri vaihtaa kanssa. No sittenhän kusisysteemit rupesi vittuilemaan kanssa. Sehän oli se täyttö, taas se virtsaputki oli sillä sitten kappaleen, että se lämmitin vastus oli sököön, niin sehän piti uusata sitten kanssa. Mutta ei nyt sen jälkeen ole mitään ollut. No silloinhan siinä tuli ilmi, että takaiskarit pitäisi vaihella kyllä ja olikohan eessäkin alapallo väljänä, niin niitä me nyt katsotaan, että varsinkin tuo iskarihomma, että kun varaosa liikkeet tarjoaa siihen 2 erilaista, niin pitäisi vähän tietää, että minkälaiset sillä nyt on paikalla. Katsotaanpa niitä nyt. Kumpainen niin takaiskari on mehusen vuotona pellolla? No, ei se Mersun vika se on ihan iskarin valmistajan vikaa kyllä. Olisiko tuossa gybit vai sassit vai mitkä? Millä minä noita nyt putsaan, kun on niin myhnyssä, että voi. Tämä jollain putsata noita, on niin kauhian näköiset. Kauhiassa muuhnussa ovat. Tuolla taitais lukkeekin. Joo, kyllä mä sieltä ehkä suol varaosanumerot. Joo, no siltä hävisi tekstit toiselta puolelta, kun hinkkasin niin innokkaasti. Hinkkasin ruohoa. Saapas kuvaa tuosta. Mistä minä on kameralla. Saisinko minä tuolla? Mitä se lekkoo tuosta numerosta? Kyllä. 205 320 7330. Pilsteeniä näkyy alkuperäiset olla. Niin ne sitten on. Sieltä on tullut mehut kanssa ulos. Joo, ja alapallothan ne on nuo väljet. Sitä enemmän niin rupesin tarkastamaan, että onko ne vaihdettavat alapallot vai pitääkö siihen koko tanko vaihtaa. Koko tankohan siihen pitää näköjään vaihtaa. Ihan väliä loosku on tuokki. Ne pitäisi uusata siihen kanssa. Eli tuo koko alatukivaras. Iskari tulloo siihen ja tuo koiran luu. Eihän siinä kuin pultti aaki 1. Tuo aaki ja tuo aaki. Ei sen kummasempi. Oot tässäkään. Ja tiellä vastaa. Ei niin väliä, mutta väliä se on tämäkin. Onhan tuo. Väliä sekki. Eli tuo kansat tuosta. Muoveja irti ja nuotusta irti. Eipä sen kummasempi oo sekkään. Rajettanko pian? Tuo on uusi. Tällä tässä loppuvuodesta sitten katastussia olla. Niin uusia aatoja tähän 2 vuoden välein, kun ne piti katastaa. Eka katastus meille nyt tullut. Ja mitä muuta huomiota, niin pohjamuoviahan tästä ajettu kappaleessa. Varmaan jossain jääkami rytteikössä on ryttyytetty. Niitä pitäisi hommata nyt on pohjamuoveja siihen enemmältikin. Tuohon minä vaihoin tämän, sehän oli ihan säpäläinen. Sitäkin piti nippusittele vähän laitella. Ne on nuo muovit semmoista, eihän ne kestä mitään. Taipä sinä muuten, toimiva aatohan se muuten on. Vaikka ajettu jo on, niin vielä rummuttaa ainakin. Joo, ja sehän minun piti tarkastaa, että mistä kaattaa nämä niinku purkkaattu. Tuossahan on semmonen, minusta näette, että tiellä olisi sitten pultit tuolla ja tuolla myös. Saisi siitä irti nähtävästi. Tuolta vähän sisään lokkaria irti. Ja. Ei sen kummasempi ole sekke kyllä.
Ja alapiasta tosiaan tuolta. Ihan perinteinen juttu. Ja tosiaan kierrejoosilla on tämä. Ei ole mitään ilmajoosia sotkettuja. Jooset näyttäisi tuolta olevan ehjät. Ja näissä näkyy samanlainen hiekan kerras rakenne olevan kuin 211-säkin tuolla etupiassa tuolla Iskari ja Joosen takana. Nuo pitää puhistua hiekasta kanssa. Näköjään siellä on paksulti paskaa. Siellä on hiekkaa. Tuo on vähän huono näissä. Mersu perkele. Eipä siitä kuin aato alas. Ei tässä vielä ruostetta näe kuitenkaan. Se on positiivista Mersussa. Mersussa positiivinen asia. Joo. Takaa iskarit siihen ja etutuki, alatuki varret, niin tulloo hyvä. Joo, eiku auto alas vuonna. Sitten pitää lähteä aato ala ja motonetti ehkä kyselemään, että kummastako sattuisi hyllystä suomaan. Niin, sieltä ehkä nyt otetaan. Katsotaan konehuonekin, kun kaikkia ei kiinnostu. Mitä teillä on tapahtunut? Ei ole tullut paljon rauteltua tätä. Puitahan tuolla kasvaa. Joo, tosiaan nämä muovikoteilothan ne oli kappaleina. Kuopion sankarit korjasi niitä jollain liimalla ja teepillä, mutta eihän ne pysynyt siinä. Siinähän piti uusia koko tuo höske. Mutta loppujen lopuksi se meni ihan niin kuin sovittiin. Niin ei siinä. Ja syydär on tosiaan nyt uusi ja yläväisletku. Ja tuolla on kanssa semmonen, että tänne työntää kanssa hiekkoa tuolta koteilosta tuolta. Vähän semmonen suunnitteluvirhe ehkä Mersulla sattunut. No Mersut on semmosia. Ne on Mersuja. Joo. En oo tätä kyllä paljon tosiaan rassehtina minä. No nyt minä taidan ruveta tätäkin rassehti. Kun on jo vuoden päivät ollut, niin noita remonttia minä vähän ensin, että en kehto, mutta taidan minä nyt kehata kuitenkin. Meillä on kyllä. Pitäis siivota ja putsata aattoa vähän. Joo, mutta eipä siinä, kun minä lähden varaosia tähän ehtimään. Ja katsotaan, tehdäänkö video. Kommentoipas, tehdäänkö iskarin vaihdosta vilmiin. Ei näihin aattoihin hirveästi ehkä vielä ole YouTubessa vilmiä, että ei ole tarvinnut varmaan kenenkään vaihella vielä hirveästi osia näin. Tai käyttävät huoltamalla rahamiehet, mutta persaakisen pitää itse yrittää korjata kyllä. Tosiaan onhan täällä 300 000 jo ajettu, ei tämä mikään vähän ajettu on, mutta huollot on tehty ja tosiaan taksikäytössä ollut, niin no toiset sanoo, että älä osta taksia ja toiset sanoo, että osta taksi, että se nyt on miten sen ottaa. Mutta katsotaan nyt, että kaavanko tällä ajettaa vai pistetäänkö tämä kierrettua vai mitä tällä tehdään. Mutta kesä on mennyt ihan loistavasti, että kesäaatona hyvä. Talvellahan se vähän rajoittaa tuo kusisysteemi näissä, että se on se AdBlue-homma on vähän perseestä. Joo, mutta eipä siinä. Minä lähden kohti kaupuntia. Osia ehtimään Mersuun. Eiku vai?